on Esla-potkupyörä. Tämänkin tuotteen kohdalla kehittelyyn on paneuduttu huolellisesti yhdessä asiantuntijoiden ja käyttäjien kanssa. Lisäksi potkupyörä on testattu puolueettomissa tutkimuslaitoksissa. Liikkuminen on erikoisen helppoa kääntyvien etupyörien ansiosta ja muutkin käyttöön liittyvät yksityiskohdat on kehittelyvaiheessa otettu huomioon. Ohjaustangon säädettävyyden ansiosta jokainen voi liikkua jännittämättä jokaiselle yksilöllisessä luonnollisessa asennossa. Potkupyörän vauhdin karkaamisen estävät tehokkaasti rumpujarrut. Liukkaiden nailonputkivajereiden ansiosta jarrut toimivat pienelläkin voimalla. Potkupyörän vakiovarustus on kattava. Koriin voi matkan ajaksi sijoittaa vaikkapa kauppakassin. Penkki tarjoaa levähdysmahdollisuuden pitkällä taipaleella tai tuttuja matkan päällä tavatessa. Lamppu tuo turvallisuutta pimeällä. Ja lisäksi jokainen potkupyörä on numeroitu ja mukana seuraa selkeä käyttöohje.